Vaikka YouTube. Tervetuloa Harrastajassen kanavalle. Tällä kertaa me kurkistetaan tämmöiseen laatikkoon, eli Italerin 1.72 Lockheed Martin T33A Shooting Star. Ja mallinumero on 1444. Tämän näköinen kansikuva, oikein hyvältä näyttää, ja tuolta me nähdään myös siirtokuvat, mitä tästä mallista, mallivaihtoehdosta löytyy. Siinä on hiukan historiaa, se on sitten kokonaisuudessaan myös tuolla paketin sisällä. Tämä on kauhean mielenkiintoinen konetyyppi tämä, että jos ajatellaan, että ensimmäisen maailmansodan aikana suunnitellusta hävittäjäkoneesta, mikä oli jo Korean sodan aikaa, niin hyvinkin vanhentunut kone, siitä tehty kaksipaikkainen koulukoneversio, joka on palvellut jopa 2000-luvulle asti, niin kyllä jotain koneessa tehty oikein, tai se on lento-ominaisuuksilta ollut hyvä luotettava kone, että niin pitkän uran tehnyt. Että käytännössä kuitenkin niin kuin ihan konstruktiona, niin ihan ensimmäisiä, pohjautuu ihan ensimmäisiin operatiivisiin suihkuhävittäjiin. Niin tuo. Varmasti on päivityksiä tullut matkan varrella moninkin juttuihin, mutta hieno klassinen kone, ja varsinkin tämä kaksipaikkainen, niin palveli hyvinkin laajasti eri NATO-maissa ja muuallakin. Niin. Mielenkiintoinen kone kyllä, mutta katsotaan sitten vähän, mitä laatikosta löytyy. Italerin ohjekirja, tämän näköistä. Ja tämähän on nyt tämän Italerin malli, julkaisema malli, Italerin siirtokuvat ja niin poispäin, mutta muoviosathan perustuu semmoisen japanilaisen valmistajan kuin Platz, niin 2012 julkaisemaan malliin, eli ei ole Italerin omaa tuotantoa, mutta sitten vastaavasti se Platzin malli tästä, niin se on, taitaa olla kiistatta se paras, ei sillä, että hirveätä tunkua olisi tällä rintamalla, mutta hyvältä näyttää malli, mutta ei saatte itse kohta sen todeta, kun katsotaan muoviosia sitten tarkemmin. Että. Tuosta lähtee, nähdään mitä osaa malli pitää sisällään. Ohjaamosta rakentuu homma eteenpäin. Siinä on näköjään eturunko on kahdeksosassa. Eli etuosa takaosa on erikseen. Ja mä tykkään aina, kun on merkitty, että tarviiko sinne painoa. Jos tarvii painoa, niin kuinka paljon. Nämä nokkapyöräkoneet aina lentää persilleen, jos ei niissä ole nokassa vähän ylimääräistä painoa pitääkseen ne tasassa. Sitten takarunkoa tuosta noin. Onkohan tämä konstruktio sen takia, että tästä on sitten yksipaikkainenkin malli sitten olemassa tästä mallista, en tiedä. Laskutelineet, ne on aina täällä mallissa, kun rakennetaan, niin ne on täällä keskivaiheella, pistetään laskutelineitä kiinni, mutta kyllä se aina kun mä teen, niin ne on sitten, ne on käytännössä viimeinen asia, mitä malliin tulee kiinni, niin on laskutelineet ja sun muut tämmöiset antennit. Mutta siinä on kuitenkin niitä rakentamisesta ja oikeastaan aika semmoinen suoraviivainenhan itse asiassa nyt näyttää siltä, että sehän oli ihan tuossa mallin rakennuksen loppuvaiheessa, että aika suoraviivainen rakennusvaihe. Siinä ohjaamo, eturunko, siinä siivet, takarunko, laskutelineet, valmis. Kun se aina vaan olisikin näin helppoa, että joskus tulee vähän mutkia matkaan. Sitten siirtokuvia. Eli tässä vuodelta 1978 on nämä, minkä tämmöistä vähän myöhäisempää, tälle konetyypille vähän myöhäisempää kuvioa. Ja tässä on kaksi eri variaatiota itse asiassa samasta paikasta, samalta ajalta. Ja tässä on toinen on harmaa värityksinen, olisikohan toisen Air Defense Grey, en ole ihan varma. Ja toinen on sitten hopeinen kone siinä. Saa valita siinä jenkkitunnuksilla. Vähän on pyrstössäkin eri kuvia, tai sama kuvia, mutta vähän eri kokoisena ja yksityiskortti muuttuu. Sitten on Luftwaffe. Koulukone, kun on kyseessä, niin yleensä aika paljon tämmöistä punaista oranssia on sitten ollut näkyvillä. Ja ne metallipintaa, alumiinipintaa vasten näyttää yleensä aika hyvältä, että saksalainenkin toi tommosena kirkkaan punaisella, niin aika makeen näköinen. Siinä on sitten italialainen T33 siinä vieressä. Ton näköinen. Sitten löytyy ranskalaista vuodelta 62 on toi.
Siinä on taas runsaasti oranssia ja sitten tuommoinen niin kaksivärinen, että siinä on tuommoinen siniharmaa pohja ja tota, hopeinen tai alumiinipinta tuossa yläpuolella. Ja tämä on Espanjan maalauksessa nyt sitten tämä. Ja tämä ei ole pelkkää metalliväriä tai harmaata, niin onpa täällä sitten yksi maastokuvio vaihtoehtokin Kreikan ilmavoimista vuodelta 1996. Tämä on tosi myöhäinen sitten tämä. Ja tämä on tosi mukavaa, että näin Italerillakin on nykyään, niin on ihan värilliset nämä maalauskaviot. Ei näiden, tietenkin mukava, jos täälläkin vähän väriä olisi, ehkä se olisi vielä hiukan selkeämpi, mutta se ei ole välttämätöntä. Mutta kyllä nämä niin kuin maalauskaviot, että ne, se on niin kuin selkeä, sä näet ja tiedät, mitä voi olettaa, mitä se kone näyttää, niin kyllä se on kiva, että on niin kuin värillisenä on maalausohjeet. Ei mene sitten arvailujen puolelle. Katsotaan sitten vähän muuta sisältöä. Italerin tuntien niin siirtokuvat on erinomaisia, niiden kanssa yleensä ei ole mitään ongelmaa ja ne yleensä näyttääkin kyllä hyvältä, kohtuu tuommoista ohkasta ja yleensä asettuu aika hyvin paikalleen. Täältä löytyy näitä oransseja ja punaisiakin merkintöjä, mutta jotakin varmasti kannattaa vähän tutkia, että onko helpompi pistää siirtokuvat vai kuitenkin sitten maalata. Mä yleensä suosin maalausta, jos on mitenkään niin kuin selkeä linja, mikä on niin kuin teipattavissa. Näiden suhteen voi olla vähän haastava ruveta teippailemaan, mutta sitten näitä vastaavasti pystyisi varmaan maalaamallakin toteuttaa. Kannattaa vähän miettiä vaihtoehtoja. Siinä on Italian tunnukset ja sitten Spitting Kittens jenkki tunnukset siinä. Hyvät, kirkkaat, selkeät ja tota, näin poispäin. Tuossa on vielä lappu muoviosien seassa, eli nämä on tota, Japanissa tehty muoviosat ja ne on sitten Italerion, on ne sitten maahan tuonut omiin käyttötarkoituksiinsa. Ton näköistä siellä on osat sisällä, tuossa nähdään vielä toi valmistajan nimi Platz. Ja sitten itse koneen detalja näyttää kyllä erinomaiselta. Ja niin kuin siinä olisi pieni tekstuuri tuossa pinnassa, mutta en usko, että se on mitenkään mikä sen kummemmin vaikuttaa. Vaikuttaa itse tota maalaukseen tai näin poispäin. Siinä on rungon etuosaa. Tämäkin on niin kuin erillinen tota valuranka, tuo jotenkin kuvittelisin, että siitä on sitten se yksipaikkainenkin versio olemassa sitten, mutta sitä en osaa varmaksi vielä sanoa. Takarunkoa, täällä on sitten laskutelineet, osia sun muita. Mikä kauhean iso konehan tämä ei ole. Kohtuu semmoinen siro pieni kone, suorasiipinen kone kylläkin, mutta tota, ei mikään valtavan iso malli. Se näyttää oikein hyviltä, että tämmöistä niinku perustarkkaa skarppia työtä kyllä. Että. Ei mitään niinku superdetaljoitua, mutta tähän mittakaavaan mun mielestä tämä on. Tämä on just semmoinen hyvä kultainen keskitie, että se näyttää jo niin yksityiskohtaiselta malli, mutta se ei mene ihan semmoiseksi mahdottomaksi nysväämiseksi ja näpräämiseksi. Ohjaamossa on tuollaiset niin peruspalikat, nippelit, nappelit paikallaan, suuret linjat niin sanotusti, ei mitään älyttömyyksiä. Heittoistuimet on tuommoinen vähän vastaavalla linjalla, eli tota, näyttää jo vähän esikuviltaan, mutta ei ehkä ihan detaljien määrässä ole sitä, mitä voisi olla. Mutta tota, ajaa varmasti asiansa kyllä. Mittaritaulut on siinä ja niin poispäin. Sitten vielä siivet siitä. Tässä mä niinku tykkään, että tosiaan tuntuu, että detaljia ei ole yllättävän paljon, mutta ne mitä on, niin on tosi skarppia, tosi terävää. Paneelirajos syvyys näyttää just hyvältä, se ei ole liioteltu, se on tarpeeksi ohkainen, mutta se on kuitenkin näyttää sen verran syvältä, että jos sä haluat korostaa vähän noita paneelirajoja, niin tota, se käyttäytyy hyvin, kun pistetään jotain paneelirajoisnestettä ja niin poispäin. Laskutelinen kuiluissa on perusdetaili kanssa kohdillaan, ei mitään hulluttelua, mutta sinnekin varmaan pystyy jotain vähän kuvarilangasta tai jostain vähän tota letkuja sun muuta tekemään, jos haluaa hiukan vielä piristää yksityiskohdilla. Valokuvia kannattaa toki katsella, että en tiedä vaikka olisi oikeasti noinkin siisti laskutellinen kuilut. Epäilen vähän, mutta.
mutta harvemmin tuonne niin koneen alapuolelle tulee. Ja 7-2 mittakaavassa sitten kannattaa vähän miettiä, että kuinka paljon siihen kannattaa oikeasti sitten nähdä vaivaa niin ohjaamoonkin, että hyvin vähän sieltä loppujen lopuksi näkyy. Vaikka tässäkin kohtalaisen iso kuomu on kuitenkin, että sen puolesta varmaan näkymät sinne ohjaamoon keskivertoa paremmat. Kirkasosakin näyttää oikein hyvältä kiiltävältä ja ei ole näköjään vaihtoehtoa, pitää laittaa kuomua auki, ellei rupea sahailemaan ja näin poispäin. Ja se on kirkasosien kanssa pieni riski, se on kuitenkin niin kuin muovina, se on jonkun verrankin hauraampaa, mitä toi normi muovi. Mutta semmonen paketti on tää, ja semmoiset osat pitää sisällään Italerin T33A Shooting Star. Oikein hyvä malli. Tämmöistä tällä kertaa, ja katsotaan vähän mitä ensi kerralla. Se on moro.